Tänään alkaa astetta parempi pihviilta ja tässä on meidän pääruoka. Eli 80-kilonen mangalitsa possu ja tästä tulee ihan huikea setti. Se on tarkoitus laittaa tuolla isolla savustimella ja tällä videolla tuutte näkee niinku vähän teknisemmin, että miten tää laitetaan. Ja sitten Hannu tekee tästä näin pitkää vlogia, niin siellä näkyy sitten vähän enemmän semmosia höpötyksiä niin sanotusti. Tapahtumasta muuta infoa ja vähän taustaa, mitä te sitten juuri näin on tehty. Mitä muuta täällä tehdään. Niin, mitä muuta täällä tehdään. Mut nyt, pidemmittä puhetta, niin aletaan tätä näin ähräämään. Eli tää on valmiiksi suolattu siellä teurastamolla, kaltattu, sisäelimet pois, veret pois, mut muuten tää on niinku, tää on vaan kokonainen mangalitsapossu. Erittäin mielenkiintoinen setti tulos. Nyt ihan ensimmäisen meidän pitää saada nää, tää ei mahu tällaisena tonne savustimeen, vaikka toi tommonen traileri savustin. Meidän pitää saada nää jalat käännettyä vähän niinku sisään jollain rautalangalla ja kaikkea tämmöstä. Mutta nyt pidemmittä puhetta, niin mennään tekemään. Hyvä, nyt ihan ensimmäisenä meillä on operaatiossa se, että tää ei tosiaan mahu kokonaisena. Eli toi smokeri on 160 leveä ja tää on tälleen ketaratojossa, niin 180 leveä. Niin yritetään saada väännetty rautalangalla näitä koipia vähän niinku supumpaan asentoon. Ja sitten katsotaan, että löydetään jostain jotain tiiliä tai vastaavaa, niin saadaan se pysymään niinku kuitenkin pystyasennossa tuo savustimessa. Mut nyt ihan ensimmäisenä niin ketarat kuntoon niin sanotusti. Nostetaan me sen, ei kyllä sen. Miten sä väännät tätä? Häh? No, kun vääntää vaan. Pitäisikö tää yrittää saada niinku... Tämähän on vetänyt ihan jumiin. Niinhän se on, kun sehän on maanantai-aamusta siinä. Ja sit kun se on roikkunut siellä vartaa linjalla, niin sehän on kinderpuussa ollut siellä. Saatko se niinku, että jos tästä vetäsee kunnolla, niin se menee polvi siltä? No, pitäisi sen mennä polvi. Millä se? Voi se sen verran tiukas olla, että se töy. Saa sitä käsiä. Mitä helvetti? Millä mä sit saan ton niinku? Eihän se nyt niinku... Se riittäis se asento. Niin, mutta se on korkeus puolesta. Meneekö se sinne? 55. Mä en jopa vähän. No 75. Nyt ne on kummatkin muuta ollut. Pitäis olla tuossa. Pitääks hakee jostain vetää polvesta poikki? Jos mä pidän, niin kun sais ton nivelen poikki tosta. Niin, pitäis saa se. Eli tosta vaan nyt toi jänne poikki vai? Kääntän myös toi noin. No. Niin vittu, toi tuntuu ällöstelöltä. Toi sorkka niinku vähän silleen hiveli mun kättäni. Kyllä se sinne mahtuu. Pakko mahtuu. Sitten nää on vaan siellä katossa, niin sit se on sillä siistiä. Joo, vetää tosta ensin ja sit toinen näin, niin, toi pysyy niin hipussa. Joo, siis minä suppii vaan pyörität ympärissä toisin. Siitä. Eikö silleen vaan pyörität toista vastaan? Siitä. Nyt lähdet pyörittää sinne. Vääntää. Siinä meidän lihaihminen ja tekee pahaa. No eikö siis toi ällötti toi perkeleen sorkka? Sen verran vielä, että unohdin tosiaan mainita, että tää liha tuli Kaakon maidolta. Aki tässä oikealla näkyvä kaveri on tämän lihan tuottanut ja se oli todella hienoa päästä juttelemaan Akin kanssa, että miten tää on tuotettu. Vasemmalta löytyy Tanhuapää Kalle, jonka tiluksilla ollaan. Aivan uskomattoman hienot mestat ja erittäin suuri kiitos tässä vaiheessa jo Akille. No niin, nyt saatiin tosiaan nää rautalangat tänne niin kuin vähän paikoilleen. Jouduttiin vähän leikkaamaan noita jänteitä poikki, että saatiin niin kuin nämä sorkat niin kuin istumaan hyvin. Eli tämä suunta on nyt se ongelma, eli toi on 54 senttiä toi smokeri. Niin jalat suorana, niin tämä oli niin kuin reilusti yli 60 senttiä. Niin nyt vedettiin rautalangalla nämä kiinni ja nyt katsotaan, että miten me saadaan tämä nostettu, tää painaa ihan hulluna. Niin miten me saadaan nostettua tää tonne. Tuetaan se silleen, että se on kuitenkin pystyasennossa. Tässä on mangalitsassa on niin paljon rasvaa, että me ei todellakaan haluta sitä, että se rasva valuisi täältä niinku pois. Niin yritetään saada se niinku sorkat ylöspäin mahtumaan tonne. Ja sitten tiiliskivillä niin vedetään siihen reunoille, että se myöskin pysyy pystyssä. Mutta se on nyt seuraava operaatio tässä vaiheessa. Eli
millä me saadaan tää nostettua. Tää tosiaan painaa siis 90 kiloa ja vähän on niinku HC. Pikkasen oli ällöttävää nää sorkat. Sorkat tossa noin, kun leikkasi ton jänteen ja sit alkoi heiluttaa tota jalkaa, niin sit ne sorkat menee. Nää jätkät jo nauraa mulle täällä näin, että tota, musta ei oo mikään tota lihaleikkaa ainakaan tulos. Mut eipä mitään, laitetaan tää savustimia seuraavaksi. Ei. No, se pitää asentaa siellä. No niin. Nyt pitää pystyä. Nyt sitten vaan tuolla. Tuolta ja... Kappeita kerran. Sinne. Vielä vähän. Se on tiivikko. No niin. No niin. No niin. Ja nyt sitten pitäisi sitten tekää työ se. Niin. No, ei mennä. No niin. Oi saa. Joo. Nyt pitää saada vähän pidemmälle. Se pitää saada nostettua tästä. Noin. Nyt on terveys. Ei se paljon isompi saa enää olla. Jos vuoden päästä on kokonainen häikkä, niin pojaat isompi hilli. Kameli, se on ensi vuonna kameli. Niin, ensi vuonna täytettyä kamelia. Fiksopin poita sanoa, että löytyisikö vielä vähän isompaa smokeria. Että... Sinnehän se painaa. Mahtuu. Pakko mahtuu kovin hitti. Siellä se nyt on. Ihan hirveästi enempää. Niin kuin, isompaa possua ei enää vaan mahdu fyysisesti. Eli tota, nyt se on noin tiilillä tuettu silleen, että se pysyy yläasennos ja pää, joka niin kuin täällä on selkeästi enemmän kamaa, niin on otettu tonne päätyyn, koska tuolta se lämpö kuitenkin tulee. Tää on niin kuin reverse flow -savustin, jolloin se käytännössä menee täältä alakautta, tulee täältä puolelta ylös ja pyyhkii tosta yli. Mutta tuolla kun on toi tulipesä, niin se kuitenkin uskottaisi, että toi on niin kuin lämpimämpi puoli käytännössä. Mutta se on aika keskellä nämä osat, mitä me halutaan. Eli me halutaan lapaan niinku paljon lämpöä ja kinkuille paljon lämpöä. Ja sitten tähän niinku ripsiosuuteen, niin siihen ei niin kauheasti lämpöä. Niin se on aika hyviä, että se on nyt tuossa keskellä. Nyt ei mitään muuta. Lyödään vähän tammiklapia tonne kehiin. Eli pari ekaa tuntia tammella. Ja sitten sen jälkeen aletaan käyttää leppää siinä. Eli vedetään niin, että aina hiiliä pohjalla, jotka pitää sen lämmön, ja sitten vaan niin kuin NS-savustuspaloina, niin vedetään tammea ja leppää. Nyt pidemmittä puhetta lyödään luukut kiinni ja klapia kehiin ja se on sillä siisti. Sitten katsotaan, mitä tässä nyt menee vuorokaus about ja katsotaan, että saadaan ne tosta valmista. Mutta nyt klapit sisään. Nyt on 12 tuntia takana ton possun kanssa. Kurkataan vähän sinne sisälle, että miltä se näyttää. Eli sitä on nyt tämän 12 tunnin aikana, niin siellä oli ensimmäiset 3 tuntia. Siellä käytettiin silleen, että siellä oli hiili pohjalla ja sen jälkeen tammiklapia siinä päällä. Ja nyt sitten sen 3 tunnin jälkeen, niin siellä on mennyt niin kuin leppäklapia päälle. Ja muuten ne hiilet on toiminut se kuitenkin niin kuin pohjalla semmoisena beissinä sen suhteen, että saadaan niin kuin lämmöt pidetty ylhäällä. Lämmöt on ollut tässä kohtaa semmoista niin kuin 100 ja 120 väliä. No, pyritään pitämään 110. Meillä on sisälämmöt tällä hetkellä 64 käytännössä lavassa ja kinkussa. Niin kuin siellä on 4 mittarin mittari kiinni ja niillä ollaan mitattu sitä nyt koko ajan. Ja nyt mennään vilkaseen, että miltä se näyttää. Laitetaan vähän lisää hiiliä. Kello on 1 yöllä nytte. Se todennäköisesti valmistuu joskus tuossa niinku aamulla tai aamupäivällä. Toivottavasti.
Että niinku se nousi tosi nopeasti ne lämmöt sinne, sanotaan 50, ja sit se on alkanut vähän hidastua, mutta ei mitään. Kurkataan tonne sisään, katsotaan mitä sieltä löytyy. Ainakin voisi sanoa tässä kohtaa, että aika huikea näköinen se on ollut. Me ollaan viimeksi katsottu 3 tuntia sitten sitä, mutta mennään vilkaseen. Onhan se aika huikea näköinen. Pakko sanoa, että näyttää todella hyvältä. Aika härskit nuo hampaat myöskin, mutta erittäin hyvän näköinen. Ja kyllä tää tästä varmasti valmistuu. Ei mitään. Tästä alkaa pitkä yö. No niin, nyt on kello 6 ja kohtalaisen siisti usva tuolla pellolla, ja täällä on niin hiljasta. Pois lukee se, että tuolta lorisee kaikki noin rasvat tosta possusta koko ajan tonne niin pohjalle. Ja meillä oli aikamoinen rasvapalokin silleen, että se ei onneksi niinku ollut täällä itse savustimen puolella, vaan se oli siellä pohjalla, mistä se, niinku, kun tää on reverse flow, niin se tosiaan kulkee se savu niinku tuolta alakautta semmoisen pellin alla. Tulee täältä päästä ylös ja sitten niinku kulkee sen lihan yli, niin se palo siellä pellin alla niinku oli aikamoinen rasvapalo tuossa, niinku varmaan 2 tuntia kärrytti oikein silleen, ettei tarvinnut lisätä kertaakaan hiiliä tai klapeja, niin pysyi semmoinen hyvä 120 astetta. Nyt se saatiin kuitenkin niinku torpattua, ja toi on nyt ollut semmoinen 16 tuntia tuolla, ja meillä on nyt lämmöt on semmoista 75 ja 78 luokkaa. Et ei se nyt vielä valmistu. Ja tässä kun on nyt valvonut koko yön ja kattelee tätä meininkiä, niin jotenkin vähän epätoivoa alkaa pikkuhiljaa hiipiä, että valmistuu sitä tänään. Mutta nyt ei mitään muuta kuin lyödään lisää hiiliä ja lisää pökkyä pesää niin sanotusti. Pidetään noin lämmöt edelleen siellä 110-120 hujakoilla, niin kyllä se sitten sieltä jossain kohtaa saadaan ulos. Kurkataan vähän sisälle, että miltä tämä possu nyt tässä kohtaa, eli 16 tunnin jälkeen, niin näyttää. Ja toivotaan, että hyvä. Nyt on kyllä niinku pikkasen on tummunut. Se on kyllä nyt päässyt tummuun niinku todella vahvasti, mutta vähän mua nyt huolettaa se rasvapalohan tän teki, että on nyt päässyt ihan tämmöiseksi niinku. Tässä on tämmönen noki niinku päällä oikeestaan. Onko? Ehkä se ei siitä niinku kuitenkaan kauheasti itteensä ota. Toivottavasti, että tuo nahka menee vähän tommoseksi mustaksi, niin sitä nahkaa me ei tulla joka tapauksessa syömään. Niin ehkä tästä tulee vielä toimimaan. Ainakin toive olisi kova sillä. Mutta pikkasen nyt tälleen hyvin vähillä unilla ja kaikkea, niin on vähän semmonen vähän semmonen fiilis, että katsotaan mitä tästä tulee. Nyt täällä on ensimmäiset tyypit hereillä. Eli Harkokki on hereillä ja tuottajakin heräs. Joo. Mut sehän nukkui hyvä työ. Se nukkui hyvä työ. Sä painoit ehkä 3 tuntia. Joo. Ja mä en ole tosiaan vielä nukkunut yhtään. Nyt mä toivoisin, että nämä jätkät vois ujosti hoitaa tämän homman, niin mä voisin mennä ottaa ihan niin kuin 2 tuntia ainakin unta palloon. Sitten on päivä uusi. Ei muuta kuin nukkumaan vaan, ja sitten kun se menee vituiksi, niin se tietää, ketä syyt. niin, mua, just näin. Joo, mutta et rasvapalo on nyt, se oli tukossa tosiaan, niin se on kerännyt tonne tommosen about 10 litraa, mä voin näyttää teille. About 10 litraa ja nyt ne tuli kaikki pihalle sieltä. Niin aika huikea määrä tuli rasvaa. Mutta ehkä tää tästä iloksi muuttuu vielä, ainakin toivotaan, mutta nyt mennään nukkumaan. No niin, nyt kello on 1 ja mä nukuin 3 huimaa tuntia tuossa 2 erässä vielä, kun jätkät tuli meuhkaamaan sinne huoneeseen. Possun lämpötilat, sisälämpötilat on edelleen 80-81 ja ne ei oo siitä noussut.
viimeiseen niinku 8 tuntia, 9 tuntia yhtään mihinkään. Ja se on nyt niinku iso ongelma. Ne nyt otetaan silleen, että leikataan pikkusen auki siitä ja testataan, että onko se niinku, onko se kuivaa, onko se hyvää, onko se mitä. Ja katsotaan sen mukaan. Nyt on nostettu lämpötilat tässä savustimessa niin sinne 150 ja yritetään niinku, ei niin kauhean hyvällä setillä niin paikkailla tätä ongelmaa. Mutta otetaan pikkubiitit vaikka tuolta lavasta, mä luulen, että ne on ne niinku kriittisimmät ja katsotaan mitä sieltä löytyy. No kyllä tää ainakin niinku ihan pulledikamaa, että ei huonon näköistä olleskaan. Otetaan pikkumaku. On muuten hyvä. On muuten aika niinku todella semmonen. Joo, on. Ottaaks Hannu pikku maistiesi? Se on aika hyvä niinku, en mä tiedä tarviiks se olla ton enempää. Jos tää on lavasta tämmönen. Mm. Mut toisaalta tää on sit lavan pinnasta. Et onks se sit siellä? Makeen näköinen, se on jumalauta. Joo, mut se on ihan musta, kun siellä on sitä rasvapaloa. Joo, mutta tuota haittaa. Se tekee kiva värin kyllä tohon. Näinpä. Mut joo. Kyllä mä oon optimistinen sen suhteen, että vaikka se tulisi tollasena ulos sieltä, niin mä luulen, että se on joka tapauksessa hyvää. Mut annetaan olla, nostetaan lämpö ja toivotaan, että ne nousee sinne ehkä 90 ja ainakin 85. Sitten otetaan lämmöt alas tästä näin, semmoiseen 75 annetaan vetäytyttää siihen asti, kunnes käytännössä päästään kantaa tonne ylös. Mutta nyt pidemmittä puhetta, niin lämpöjä vaan ja katsotaan, hyvä tästä tulee. Nyt on se possu valmis tosiaan ja nyt ollaan laskettu lämpötilat tuolta savustimesta 7 femmaan, joka on semmoinen kuin ylläpitolämpö tälle näin. Eli ne oli 84 ja 85 oli sisälämmöt, testattiin se pikkupalain, se oli oikein hyvä. Tehdään nyt niin, että pidetään se 7 femmas, jos vaan pystytään, ei nosteta niinku enää yhtään enempää. Ja toi niinku aikamoinen setti valunut tuota rasvaa tonne niinku näkyy, niin sitä vähän niinku tiputtaa tuolta koko ajan vieläkin. Niin toive oli se, että se ei nyt tässä kuivu liikaa. Eli seuraavat muutama tunti nyt tehdään niin, että se pidetään se 7 femma, sitten sen jälkeen nostetaan se pois ja se saa olla 2 tuntia NS-huoneen lämmössä tuo yläkerrassa ja sitten päästään avaamaan. Otetaan yksi sivu auki, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mut nyt niin voidaan vilkaista tuonne sisälle, katsotaan miltä se näyttää ja sitten ujosti hiiliä, että pidetään se 7 femma. Se on hyvän näköinen, mutta toi on vaan niinku, kun se rasvapalo teki silleen, että toi on nyt todella mustaa. Tuolta se nyt näkyykin ujosti sitä lihaa. Ja sehän näyttää erittäin hyvältä. Oota. Noniin. Mä oon täällä, että mulla on tää teltan tolppa. Mihin sun? Mihin sä laittaa? Pannaan pöydän. Ja tässä kohtaa vielä erittäin suuri kiitos kaikille tämän tapahtuman kumppaneille. Teistä tuli erittäin suuri apu. Tää videon kuvaaminen oli niin hirveä sähätöä, että et unohtu oikeastaan kiittää kaikkia tässä mukana olleita. Ja nyt se tehdään. Kiitos kaikille. Nyt mennään maistamaan, miltä toi maistuu. Kaiken tämän säädön jälkeen. No niin, nyt päästään hei maistamaan ja otetaan ensin nää pois. Eli nää oli vaan suojaamassa sitä, että pysyy lämpimänä. Nyt otetaan pois, nähdään mitä meillä on tässä käsissä. Mut hei, sitten mennään siitä eteenpäin, että aloitetaan täältä. Otetaan tältä puolelta tää nahka pois ja katsotaan, että mitä me sieltä löydetään sisältä. Tää on nyt se, mikä mua kiinnostaa Henk kohta aika paljon. Tää on kyllä niin, on korppua, niin kovaa, että voi olla, että joutuu vähän rautalangat täältä vähän samalla vaivalla pois. Tiivisi.
tunnet sun valtavan torsos siihen päälle, niin... Mä voin auttaa. Saanko mä niinku kastaa unelelua? Ai hänen safarillakin. Ensi vuonna niin... Voi että. Mennä vaan. Älä kuvaajallekin pieni maistien. No on kyllä hyvä. Oi että, minkä näköistäkin siel, on pelkästään. Sieltä pikkasen tämmöstä nätin näköistä tota, kylkibiittiä ja rasvaavaa valoa. Ja sieltä maistamaan. Maistetaan kaikki. Virkkää rasvaa. Joo, siis todella hyvä savu. Joo. Joo. Kato siellä. Oho. Tästä. Tällaista biittiä. Tää tulee tämmöstä. Siis mehän syötiin tää jo, et niinku. Jos vertaa siihen viime vuoden itse asiassa niinku lihaa, joka oli vähän sillä ongelmaa, että se meni jostain tosi kuivaksi, niin tää toimii älyttömän paljon paremmin tämmösenä niinku isona tää possu. Näin. Ja tää mangalissa varsinkin, että kun tää rasva on niin kova, niin... Millä tavalla mangalissa possu niinku eroaa normaalista suomalaisesta semmoisesta peruspossusta? Otapa käsi pois. Nimi on sikka. Mitään muuta ei ole. Tää on alkuperäinen rotu Unkarista. Joo. 2.5 vuotta. Jos norvi possu on puoli vuotta. Niin, norvi possu on puoli vuotta. Mutta se mangalissa... Sitten rasvahappo koostumus on niinku aivan eri. Tää on sama ero kuin... jopa isompia vaikka mä otan niin vagyllä ja perusnaudalla. Selvä. Tää on vähän niinku vagypossu. Tää on vagy niin. Japanilainen possu. Ei kun unkarilainen. Ei mutta siis Annu, mikä se on? Unkarista alkuperäinen. Japanilainen. Mä kuulutan niinku vagypossu. Japani. Niin, japanilainen. Japanilainen. Vagypossu. Jaha. Aatas mä otan täältä. Tästähän vois tota... Nää pitää ottaa sit talteen, nää rahkuu. Voi tonne perserikon. Niin, ne pitää ottaa. Haluatko maistaa? Ootko ikinä syönyt saparaa? Mikähän se maistuu, kun tämän kuivaisa löys pölyksen. Niin. Tämän naan. Mut et se oli siellä rasvapalolla, kato, niin se voi olla vähän kinkerän makuinen. Niin. Mut et tässä on nyt sit kinkkua. Et maistetaas tästä. Se näyttää vähän. Se näyttää ujosti kuivalta. Se on niinku oma makuun ehkä no, vähän yli. Eikä kuivaa. Maista. Ei se kyllä yli oo. Ihan huikea. Paljon tuli asteena. Huikee liha ehdottomasti. Mä sanon, että tässä onnistui kaikki. Erittäin paljon kiitoksia Akille Kaakon maidolta tästä itse possusta. Nyt tuossa on niin monta ihmistä kameran takaa odottamassa, että pääsee maistaa tätä. Niin pistetään tästä paloiksi. Annetaan vähän joka puolelta kaikille lautaselle. Ja ei mitään, sit syödään. Käsipäivää.